rupesi sen verran häiritsemään toi suunta noissa rengassysteemeissä, että vaikka niistä katoin, että se on niin, niin päin, mutta erikoista, että tässä mun vuokramopossani tää kuvion perusteella, niin mä asentasin tän toisin päin. Erikoinen. Mutta kyllä tää niinku ihan oikeesti rotationi on oikeeseen suuntaan. Ja sitten taas täällä takarenkaassa, niin nuolet niin sanotusti menee eteenpäin kyllä. Mistäs täältä löytyy nyt sitten suunta? Tuolla on rotationi pyörivään tonne päin. Elikkä kyllä. Niin tää on todellakin erikoisesti vähän erilaisia. Tosin mä katon siitä toisesta pyörästä, mutta tossa menee takarenkaasta nuoli eteenpäin. Kyllä ihan ok. Ja tietysti nuoli tästäkin, mutta tää kuvio on vähän erikoisen näköinen. Mikäs merkkinen rengas tää oikein on? Mikä täällä on? Aspira Premio Sportivo. Selvä. No ei mitään. Nyt ainakin toimii.